No niin, ja oikein hyvää päivää kaikille sun suulutella tänään. Nyt tällä kertaa olisi tämmönen erittäin tärkeä infovideo kahdesta pelistä. Ja tosiaan ensimmäinen peli meillä on The Last of Us Part 2. Ja nyt mä tosiaan tuossa viime vuoden loppupuolella 2018 ennakkotilasin vihdoinkin The Last of Us Part 2. Täällä tosiaan ei vielä ole julkaisupäivää, ei ole kerrottu muuta kuin, että mitä mä nyt tuossa katoon, niin on huhuja ollut kaikkea, että kun nythän Sony peruutti, ne ei tule E3, ne ei pitänyt sitä PlayStation Experience-tapahtumaa, että mitä ihmettä, että missä Sony aikoo kertoa niin kuin Last of Usin julkaisusta nyt, tai ylipäätänsä niin kuin uusista peleistä, tai mitä niillä nyt on tulossa. Niin nyt on vähän huhuja ollut, että 2019 voisi tulla, nyt tänä vuonna voisi tulla se tämä Last of Us ulos sitten Mother's Dayna, eli tänä päivänä kun, miksi sitä sanotaan, kun se epidemia iski niin sanotusti Last of Usissa, niin sitä on huuttu sitä päivää, mutta en tiedä. Nyt on tosiaan kovat hypeet, mä oon täällä muutamia mä oon muutamia reaktioita tehnyt jo Last of Us -trailereista, käykää katsoa tuota alhaalta, löytyy linkit niihin. Ehdottomasti kannattaa käydä katsoa. Ja tosiaankin, nyt tässä vaiheessa kannattaa ihmeessä laittaa. Muuten en yleensä tässä sanoa, mutta nyt kannattaa tilata kanava ja laittaa sitä kellonkuvaketta painaa sieltä, niin saatte heti ilmoitukset, kun Last of Us tulee, heti kun tulee lisää uutiset, milloin julkaistaan, niin mä koitan infota teitä ja ylipäätään saatte ensimmäisen nähdä sitten, kun läpipeluta, kun tämä peli julkaistaan, niin saatte heti nähdä ensimmäisen sitten läpipeluta. Tästä aiotaan tehdä läpipelu, me tehtiin Last of Us 1:stäkin, löytyy kanavani soittolistoista, kannattaa käydä katsoa kanavan soittolistat. Ai että, kova hype on kova, ja tästä ei vielä uusia trailereita tullut, sitä ootellessa. Ja sitten toinen asia, varmaan suurin, mitä moni hypeettää, eli uusi Far Cry New Dawn on julkistettu tuolla, oliko se Paris Game Weekillä vai missä tapahtumassa julkaistiin. Eli tosiaan 15.2.2019 tulee aivan uusi Far Cry New Dawn. Jännä, että Far Cry 5 oli vuosi sitten helmikuussa myös julkaistiin. Siis kaikki nämä Far Cryt julkaistaan helmikuussa, ja mikä siinä on hauska, se on lähellä mun synttäreitä, että mikä siinä. Ja nyt jos katsotaan 15.2.2019, täältä katsotaan kalenteria, niin se on perjantai-päivä. Eli nyt kun mä oon ennakkotilannut tämän hyvissä ajoin, tavallaan jo melkein 2 kuukautta ennen tätä julkaisupäivää, niin se pitäisi todennäköisesti, nehän lähettää nuo pelit niiden sen mukaan, miten ennakkotilaa, niin se pitäisi, viimeksi ainakin kun Discshopista ennakkotilasi, niin se kerkesi ajoissa perille, vaikka oli perjantai-päivä. Eli toivotaan, että posti tai mikä ei mukaan mitä, että se tulee perjantaiksi, ja saadaan heti kuule perjantaina noin, veikkasi 15 päivää perjantaina, laittakaa kalenteri ylös, laittakaa se kello, painakaa sitä kellokuvaketta, laittakaa ilmoitukset sieltä päälle. Niin tosiaan veikkaan, että 15.2.2019 tuolloin helmikuussa tuo perjantai-päivä, niin eka Far Cry-läpipelun osa tulee noin kello 9 maissa illalla suunnilleen siinä maissa, koska hetki menee mun netin nopeudella upata se video, että mä tuun silloin perjantaina töistä, sitten mä kuvaan sen ja sitten laitan YouTubeen sen noin 90 maissa illalla on ensimmäinen osa läpipeluta ulkona sitten uudesta Far Crysta. Mitäs tästä uudesta Far Crysta? Uppoudu muuttuneeseen postaklypseen Hope Country 17 vuotta maailmanlaajuisen ydinkatastrofin jälkeen. Eli tämä tapahtuu jälkeen Far Cry 5, kun siellä olisi ydinräjähdys tapahtunut, niin tämä on sen jälkeen käytännössä. Johdat taistelun viimeisen käytökelpoisen porukkaa vastaan. Tartu aseesi hamuava haikueen porukkaa vastaan. Värvä mukaan monen kirja Guns of and Thanks for Hire porukkaa monesta. Tässä voi taas varmaan niitä liittoutumia tai niitä kavereita tässä taas vuokrata, niin kuin tuossa Far Cry 5 pysty. USA tai muun muassa Yhdysvaltain kostekkoihin, kanjoneihin ja rannikkoalueelle, kostekkoihin. Onko tässä jotain suota tulossa? Far Cry 5, siellä ei oikein ollut, se oli aika semmoista karua maastoa, oli Far Cry 5 tuossa noin. Ja, joo, molemmat pelit on nyt ennen kuin Last of Us Part 2 ja Far Cry New Dawn, hype. Ja tämän
uuden Far Cry kunniaksi, en ole vielä kattonut itse asiassa kun jotain pätkiä, niin katsotaan uusi traileri, mikä tästä on 6.12. tullut, melkein kuukausi sitten, niin en ole vielä kokonaan kattonut jotain pätkiä, niin reagoidaan tähän nyt yhdessä ensimmäistä kertaa vielä tähän traileriin. Tässä vaiheessa kommentoikaa ihmeessä, onko teillä hypeet, kummasta pelistä teillä eniten hypeet, Last of Us Part 2 vai uudesta Far Cry New Dawnista. Nyt kaikki kommentit tuonne alas, mitä mieltä olette, aiotteko itse hommata. Nyt kaikki hypetykset tuonne kommentteihin, olisin todella kiitollinen kommenteista. Ja laittakaa ihmiset tilaukseen ja kello päälle sieltä kanavalta, niin saatte ensimmäisenä ilmoitukset näistä uusista läpipeluvideoista. Kyllä, hype on kova. Joo, katsotaan vielä nytten Ubisoftin Far Cry New Dawn Official World Premiere Gameplay Trailer Ubisoft NA. Joo, ei kai siinä, katsotaan traileri. Just kids when the bombs dropped and the world went to shit. They Kaunis said it was supposed to be the end of Kaunis everything. But for us, it was just the beginning. Surviving? Nah. We were better than that. This new world had a lot to give and we took it all. Wow. That's how we came Elämä out on top. Kasvaa. That's how we got here. That's how we found you. Aha. Listen here, rabbits. You need to understand something. The only currency left in this world is power. Huh? We're gonna take everything from you, starting with your home. And if we can't take it, we'll break it. Nämäkö on pahiksi tässä pelissä? Oh god, kauhukatsos. Uusia lemmikkejä, oi. Jonne, ketkä musta on boomerit ja meidän hyvät ystävämme lemmikkejä. I led us into the new world. I thought that it would be glorious. I was wrong. Far Cry New Dawn. Available 15.2.2019. Joo, pakko kyllä sanoa, että tuo trailer antoi heti semmoisen kuvan, että paljon kirkkaampi on tuo peli, pirteämpi jotenkin. Jotenkin tuntuu ehkä Far Cry 5, ei ollut näin pirteä tämä maailma. Sitten tuo näytti tosi ihanalta tuo maailma tuossa ylipäätänsä. Tämä violetti ja tämä violetti pinkit värit, mitä täällä on, ja tuo kauhukaksikko. Siinä on taas jotain. Ubisoft vaan keksi aina näitä pääpahiksi näihin Far Cry-peleihin. Eihän muuten varmaan noita naispahiksi ollutkaan Far Cryssa vielä kunnolla. Onkohan tuossa nuo pääbossit tuossa? Tämä näyttää hyvin simppeliltä peliltä, mutta ootan kyllä innolla. Ootan innolla, mitä tuo mukanaan. Ei oo, mutta ei kai siinä. Mä kerron teille Last of Us Part 2 lisää, kun vahvistuu. Julkaisupäivältä lukee vielä kirjoitusvirhe ei vahvistettu. Ja se nyt on ennakkotilattu, niin mä saan todennäköisesti sen hyvin ajoissa. Katsotaan, saanko mä jotain
ennakkotilausbonuksia, koska yleensä Last of Us, nehän tuo erilaisia versioita myyntiin kyllä, mutta mulle riittää se perusversio. Mä haluan sen päätarina pelata, vähän niin kuin tässä Far Cry New Dawn, riittää perusversio. Mutta en tiedä, onko tämä yhtä pitkä kuin Far Cry 5 sitten, vai onko tämä tämmöinen spin-offi tavallaan. Vähän niin kuin Uncharted 4:lla tuli se Lost Legacy, se oli semmoinen niin kuin DLC erillinen. Niin, en tiedä. Mutta molemmat ennakkotilattuna, laittakaa ylös päivämäärä kalenteriin, eli 15.2.2019 helmikuuta perjantai-päivä. Ja noin kello 9.10 maissa tulee ensimmäinen läpipeluvideo. Tähdätään siihen. Mutta siihen mennessä ei kai mulla muuta. Oikein suuri kiitos, kun katsoit tämän videon. Ja nyt ilmoitukset ja kellot ja kaikki päälle. Ja ei kai siinä. Muistakaa tykätä, jos pitää kommentoida, jos asiat tilat kannattaa tapahtua. Ensimmäisenä muistakaa katsoa kuvaaksi tärkeät linkit ja muut tiedot. Tuolta alhaalla siellä löytyy vähän tietoa lisää. Lisää löytyy, jos kiinnostaa katsoa Last of Usista jo aikaisempia videoita. Tai sitten käyttää katsoa kanavani soittolistoista. Far Cry läpipeluut löytyy Primeliin 4 ja 5 ja kaikkea. Joo, ei kai siinä. Oikein suuri kiitokset ja oikein hyvää uutta vuotta 2019. Se on morjesta, moi. Hei hei.